Kameran takana analyytikko Atte Riikola, ja sä kirjoitit Aamariin keissin kyberturvayhtiöistä. Nyt sulla on alle minuutti aikaa kertoa pääkohdat. Joo, katseltiin tosiaan globaalisti kyberturvayhtiöiden liikevaihtopohjaisia arvostuksia, ja jos siitä pääpointit sanoo, niin arvostukset on keskimäärin erittäin korkeita, ja sijoittajat näyttää erityisesti painottuvan tällä hetkellä kasvua, eli yhtiötä odotetaan kovaa kasvua, ja niitä hinnoitellaan sen mukaan. Voisi sanoa, että niissä arvostuksissa ei hirveästi ole tavallaan kasvun osalta pettymyksen varaa, että me nähdään, että se voi olla mahdollista, että nämä nykyiset arvostukset ei ole kestäviä. Sitten jos katsotaan Helsingin pörssin meidän seuraamia yhtiöitä, Nixu ja F-Secure, niin niitä hinnoitellaan selvästi sitä keskimääräistä tasoa alle, mutta molemmissa yhtiöissä on omat syynsä, miksi ne arvostukset on sen keskimääräisen tason alle. Käykää lukee keissi Aamarista.